Kello on 10 aamulla. Mä lähdin mun castingiin. Se on vasta parin tunnin päästä, mutta sinne menee aika pitkä matka. Metrolla, eikä mä kävelen. Mä menen metrolla, sitten mä menen bussilla. Give me some! Tää matka on aika kiva kävellä. Näkyy palmuja ja vihreyttä ja kukkia ja kaikkea muutakin. Ihana aamukävely. 3 kilsan pikku virkistäytyminen ennen päivää. Ja vielä ei oo hirveän kuumakaan. Monet ihmiset ja osa myös paikallisistakaan ei tiedä, että Losissa on metro. Tai ei ole ainakaan koskaan ottanut sitä ja on tai luulee, että se on tosi huono, likainen ja vaarallinen. Mutta mä aion nyt mennä metroon ja näyttää teille, että se on ihan samanlainen kuin kaikki muutkin metrot. Paitsi tietty Suomessa on erilainen. Mutta katsotaan millainen metro täällä. Matkustaa tarpeeksi pitkään, niin saapuu tällaisella alueella teollisuusaluetta, ainakin näyttää siltä. Ja siis täällä ei juurikaan näy muita ihmisiä kävelemässä. Tuolla pitkällä nyt yksi mies pyöräilee, mutta kävelytiet on hyvin tyhjiä. Aika hauska täällä yksinään kävellä. Varmaan ostan jonkun jääkahvin tai vettä, mulla on hirveä jano. Mä en muistanut ottaa vesipulloa mukaan. Tyhjää. No niin, nyt on castingissa käyty, se meni ihan hyvin. Mä kokeilin yhtä mikä se on outfit, koko mitä
siis housuja ja paitaa kokeilin. Ja ne otti muutamia kuvia. Nopea ja mukava. Sain vesipullon sieltä, niin mun ei tarvinnut ostaa mitään juotavaa itselleni. Aika onnekasta. Nytten olen tässä matkalla takaisin sinne, mistä tulin. Samat kulkuvälineet ja kujeet. Pitkä matka eessä. See me up in the club with 50-11 girls. Posted in the back, diamond things in my grill. Brooklyn brim with my eyes sitting low. And every boy in here with me.